Tervetuloa kuuntelemaan Mehiläisen Pisto-podcastia. Minä olen Andrea Alveras Tarjasalo ja toimin Mehiläisen työelämäpalveluissa asiakkuuksista ja B2B-markkinoinnista vastaavana johtajana. Tänään vieraanani on Solitan henkilöstöjohtaja Outi Sivonen. Lämpimästi tervetuloa, Outi. Kiitoksia. Ennen kuin mennään tähän meidän teemaan, niin kerro sä vähän, että kuka sä oot ja mistä sä tuut? Joo, eli tosiaan Outi Sivonen jos tästä työkontekstista aloitetaan, niin Solitalla on ollut 3,5 vuotta suurin piirtein vuoden alusta henkilöstöjohtajana ja sitä ennen vastasin siellä työntekijäkokemuksen ja johtamisen ja osaamisen kehittämisestä. Mutta ehkä vielä mistä tulen, niin ihan alun perin tulen Joensuusta, joka tässä kenties puheestakin vähän kuultaa. 20 vuotta asunut Helsingissä ja oikeastaan koko työurani hyvin intohimoisesti suhtautunut työyhteisöihin ja yhteisöjen kehittämiseen ja siihen, että miten toimiva työyhteisö rakentuu. Ja aiempaa työuraa on erilaisista pörssiyhtiöistä ja sitten on tehnyt konsultointia myös useamman vuoden ajan. Ja nyt sitten tässä helmikuussa tänä vuonna niin julkaistiin sitten mun kirja yrityskulttuureista. Eli tämä on hyvin intohimoinen aihe itselle ollut jo pitkään. No niin. Kiva, kun me ollaan saatu sut tänne vieraakseni, päästään vähän juttelemaan lisää teemasta. Me tosiaan täällä työterveydessä niin päästään näkemään hyvin monenlaisia erilaisia yrityksiä. Ja tietysti nyt tässä viimeiset vuodet, jos ajattelee kriisistä toiseen menemistä, niin se on haastanut isosti niin kuin henkilöstöä ja työhyvinvointia ja jaksamista. Ja, samaan aikaan niin me puhutaan tosi paljon itsensä johtamisesta. Ja miten tärkeä taito se on ylipäätään siinä, että miten henkilö jaksaa ja kykenee suoriutumaan töistä. Ja tärkeää varmasti on ymmärtää, että hyvinvoiva ihminen ei tule pelkästään sillä, että hän johtaa hyvin itseään, vaan se on vähän moniulotteisempi asia. Niin tänään olisi tarkoitus sunkaan vähän keskustella nyt itsensä johtamisesta ja ehkä siihen liittyvistä haasteistakin. Niin jos me lähdettäisiin vähän määrittelemään nyt ensin sitä, että mitä sun mielestä ylipäätään se itseohjautuvuus ja itsensä johtaminen on? Joo, voisi oikeastaan lähteä siitä, että tosiaan aika usein itsensä johtamista ehkä niin kuin lähestytään semmoisena jossain määrin mekanistisenakin taitona, eli kykynä johtaa sitä päivittäistä työtään, aikatauluttaa, pitää tarpeeksi taukoja ja sitä ja tätä. Oikeastaan paljon oleellisempi tausta siinä on kuitenkin sellainen niin kuin itsetuntemuksen taso. Eli jos lähdetään nyt ensin siitä, puhutaan itseohjautuvuudesta kohta lisää, mutta tavallaan edellytyksenä sille, että ihminen voi johtaa itseään niin kuin työelämässä kuin ylipäätään, niin lähtee siitä, että on aika vankka ymmärrys siitä, kuka on. Ja se taas tarkoittaa sitä, että on ikään kuin riittävästi selvillä siitä, että minkälaisia tarpeita mulla on, miten ne näyttäytyy erilaisina tunteina, minkä takia toimin tietyllä tavalla tietyissä tilanteissa, miksi tällainen tilanne vaikka stressaa, minkä takia hermostun tuollaisesta kommentista, miksi mulle tämmöiset asiat on helppoja, tollaiset on vaikeita. Eli tavallaan on niin kuin riittävä ymmärrys siitä, minkälainen itse on, koska sitten tietyllä tapaa sitä kautta voi myös ymmärtää sitä omaa työarkeaan tai arkeaan ylipäätään enemmän ja tehdä sellaisia valintoja, jotka jotenkin tukee sitä, mikä on itselle ikään kuin hyväksi ja mikä ehkä ei ole. Ja sitten tietyllä tavalla sen jälkeen, kun tällainen itsetuntemuksen taso on olemassa, jota ei tietysti ihminen koskaan jotenkin lopullisesti saavuta, eli se on tietenkin jatkuvaa tutkiskelua ja elämäntilanteiden muuttuessa, niin myös tavallaan sitä joutuu tarkastelemaan aina uudelleen. Mutta sitten jos mennään siihen itsensä johtamiseen, niin tavallaan se on sitten ikään kuin joukko erilaisia taitoja, joilla sä niin kuin rakennat siitä arjesta itsellesi mielekästä ja niin kuin toimivaa. Mutta se on tavallaan ihan selvää, että on tosi vaikeaa vaan sanoa ihmisille, että no ala johtaa itseäsi, jos ei ensinnäkään ole välttämättä sitä itsetuntemuksen tasoa kovin korkealla, ja sitten ei välttämättä ole tukea tai välineitä siihen itsensä johtamiseen. Et meilläkin esimerkiksi Solitalla, kun me valmennetaan itsensä johtamista, niin se ei meillä tarkoita sitä, että me otetaan niin kuin kalenterit esille ja ryhdytään siellä katsomaan, että no monta tuntia teet töitä päivässä, vaan se lähtee siitä, että minkälainen
niin kuin minä-käsitys meillä kullakin on ja miten sitä voisi tutkia. Et se on tavallaan niin kuin huomattavasti isommassa roolissa. Ja sitten jos mennään siihen itse ohjautuvuuteen, niin no se on oikeastaan rantautunut sitä kautta tähän työelämäkeskusteluun, että voidaan ajatella, että sen vastakohta on tämmöinen niin kuin ikään kuin ylhäältä päin ohjautuvuus, mikä tarkoittaa sitä, että joku muu määrittelee sulle, miten se työn teet. Käyt kysymässä lupia jostakin muualta, että voinko tehdä sitä tai tätä. Eli itseohjautuvuus on vastakohta sille, tarkoittaa sitä, että sä pystyt itse ohjaamaan omaa työtäsi ja sun ei tarvitse ikään kuin koko ajan kysyä jostakin muualta lupaa tehdä asioita. Eli se lähtee ihmisestä itsestään, se ohjautuminen. Et ehkä voisi ajatella, että se ohjautuvuus on tämmöinen niin kuin ajatustapa tai asennoituminen työhön ja itsensä johtaminen on sitten niitä tapoja, joilla sitä omaa työtä ja kokonaisuutta johdetaan. Mutta kaiken sen pohjalla on oltava aika vankka itsetuntemus, koska kumpaakaan näistä asioista ei ole kyllä mahdollista missään kontekstissa tehdä, jos sitä ei ole. Ihan mielenkiintoista, kun sanoit, että te valmennatte tähän niin kuin itsetuntemukseen, niin miten te sen teette ja miten ihmiset suhtautuu siihen? Joo, tämä on ollut itse asiassa meillä jo todella pitkään osana meidän niin kuin osaamisen kehittämistä ja sitä työkulttuuria. Sanoisin, että varmaan vähintään 3 vuotta me on valmennettu itsensä johtamista ja se tuli sitä kautta, että meillä on siis oma in-house coach Solitalla, mikä tarkoittaa siis, että ihan niin kuin Solitalla sisällä henkilö, joka on ollut meillä jo 4 vuotta, joka tarjoaa coaching-palveluita meidän työntekijöille. Ja hän huomasi siinä heti alkuvaiheessa, että tämä on alue, jolla olisi hyvä olla ehkä niin kuin valmennusta ja niin kuin muutakin niin kuin tukea. Ja lähdettiin sitten tekemään valmennuksia niin, että se on ikään kuin osa meidän perehdytystä, eli uusille työntekijöille, mutta osa myös meidän niin kuin valmennustarjontaa muutenkin. Ja siinä fokuksessa nimenomaan haluttiin, että on tämä itsetuntemuksen puoli, eikä niin kuin joku Pomodoro-tekniikka tai joku niin mekaaninen rastiruutu. Niin, että koska ne keinothan on tosi erilaisia, eikä niitä tavallaan voi sanoa, mikä nyt kenellekin sopii. Toki niitäkin voi valmentaa, mutta se on sitten sen jälkeen. Ja sitten otettiin nyt uutena sitten tämän koronan aikana 2. osa meidän valmennukseen, joka otsikko on sitten minä yhteisön jäsenenä. Eli tavallaan ensin tutkitaan, mikä on minun suhde itseen, ja sitten tutkitaan, mikä on minun suhde muihin ja tähän yhteisöön, ja miten minä voin siihen kontribuoida. Eli tämä aihe on selvästi niin kuin teilläkin jotenkin ihan niin kuin yrityskulttuurissa ja tavallaan niin kuin siinä johtamisessa ja muussa. Miten sä itse ylipäätään näet, että kun puhutaan tällaisesta itseohjautuvuudesta ja itsensä johtamisesta, niin välillä ajatellaan, että ei niillä esihenkilöillä ehkä ole enää roolia. Ja varmaan niille ei jossain olekaan, mutta mikä se on niin kuin merkitys tavallaan sillä niin kuin esihenkilön tuella on tai organisaation kulttuurilla? No valtava merkitys ja sanoisin niin, että kiteytettynä, että mitä autonomisempi ja vahvempi se itseohjautuvuuden eetos siinä organisaatiossa on, niin sitä enemmän tarvitaan johtajuutta. Mutta sitten täytyy tietysti niin kuin määritellä sitä johtajuutta, mitä se tarkoittaa. Että tämän itseohjautuvuuskeskustelun myötä on noussut tosiaan keskustelun paljon myös se, että kuinka paljon tarvitaan lähiesihenkilöitä tai niin kuin tavallaan keskiportaita organisaatioihin. Ja totta on, että itseohjautuvuus lisää sen vastuunottamisen myötä varmasti sitä, tai tietyllä tapaa vähentää sellaisen johtamisen tarvetta, jossa se niin kuin mikromanageeraat jollain tapaa sitä henkilöä, mutta sellainen johtaminen ei tietysti koskaan ollut kauhean toivottua, eikä niin kuin millekään organisaatiolle erityisen tuloksellista. Mutta se, minkä takia sitä johtajuutta tarvitaan enemmän, niin se kiertyy siihen, että kun niin kuin vapautta ja valtaa on enemmän, niin sen suunnan täytyisi olla erityisen kirkas. Odotuksista täytyy olla hyvin paljon dialogia, se täytyy olla hyvin selvää, mitä tässä tavoitellaan ja miksi. Ja tavallaan sitä tarvittavaa tukea pitää olla tarjolla. Se määrä, mitä sitä kukakin tarvitsee ja siinä muodossa, minkä tarvitsee. Eli tavallaan se
johtajuus, niin kuin se meilläkin on määritelty, niin sehän tapahtuu eri rooleissa eri tavalla. Jokainen johtaa ensin itseään, sitten meillä on rooleja, joissa johdetaan vaikka projekteja, asiakkuuksia, jotain tiimiä, jotain liiketoiminta-aluetta, ja se on erilaista erilaisissa rooleissa, mutta sitten johtajuus on niin kuin minun mielestä enemmänkin käyttäytyminen kuin joku positio. Ja jotta tavallaan se niin kuin yksilön näkökulmasta kokemus olisi ikään kuin sellaisesta, että mulla on niin kuin paljon autonomiaa, saan tehdä työtäni itseohjautuen, mutta minusta välitetään, niin se on todella tärkeä. Eli niin kuin äärimuodossaanhan se olisi sitten niin kuin heitteille jättö. Tee mitä lystäät, ketään ei kiinnosta. Niin se ei ole minun mielestä niin kuin itseohjautuvuutta, eikä sellaista organisaatiokulttuuria, joka voi toimia. Eli välittämistä, suunnan näyttämistä ja tämän tyyppistä. Kyllä, kyllä. No miten sä sitten ajattelet tavallaan siitä, että meillä on aika tällainen individualistinen kulttuuri ja ehkä tällaiseen niin kuin yksin pärjäämiseen, niin siihen on tämmöinen niin kuin suomalainen tapa, suo kuokka ja Jussi-tyyppinen mentaliteetti, niin minkälaisia haasteita, että ajatteleeko jotkut ihmiset tämän niin kuin väärällä tavalla, että se on tosiaan sitä, että sun tarvii yksin aina pärjätä, että kun ei me olla yksin kuitenkaan, meillä on tiimit ja yhteisöt. Ja... No mä sanoisin, että ei varmaan niin kuin ehkä, tai sanotaanko näin päin, että ehkä tämä niin kuin meidän yhteiskunnallinen keskustelu ja myös se niin kuin mediasta nähtävä malli ja niin edespäin, niin se kyllä kieltämättä ruokkii tätä ajattelua, että se ei, ehkä en laittaisi, eihän se ole kenenkään tavalla vika, että niin ajattelee, se on enemmänkin seurausta siitä maailmasta, jota tässä niin kuin ympärille viritellään, että puhutaan vaikka työuupumuksista, niin usein ne on tämmöisiä tarinoita, joissa ensin uuvuin, mutta sitten onneksi olenkin taas pystyvä ja juoksin maratonin. Eli on oltava ikään kuin joku sellainen päätepiste, jossa olen onneksi kuitenkin näiden vaatimusten mukainen. Eli ne harvoin päätyy siihen, että uuvuin ja nyt harjoittelen, että miten voin elää mielekästä elämää. Että tavallaan se niin kuin mä jotenkin sanoisin, että sellaisen niin kuin keskeneräisyyden ja ihmisyyden ehkä sietäminen tässä meidän työelämässä on välillä niin kuin vaikeaa. Tai siitä ei ehkä puhuta ihan tarpeeksi. Ja se tarkoittaa sitä, että ihmisen elinkaaren aikana on valtava määrä erilaisia elämänmuutoksia, erilaisia asioita, jotka vaikuttaa siihen meidän niin kuin työskentelytapaan ja tehoon ja niin edespäin. Ja se vaan on niin. Ja sitä ei voi niin kuin ohjelmoida jotenkin pois. Ja ehkä sitten tavallaan tähän niin kuin sellaisen niin kuin yhdessä tekemiseen ja avun pyytämiseen ja keskeneräisyyden näyttämiseen, niin ehkä se ei ole teema, joka ihan niin paljon jotenkin nousee. Aika harvoin meillä on työpaikkailmoituksia, joissa lukisi, että etsimme henkilöä, joka kykenee näyttämään keskeneräisyytensä ja pyytämään apua. Toiskin muuten aika niin kuin mielenkiintoinen. Se olisi mielenkiintoista. Se olisi rehellistä. Kyllä, ja se itse asiassa ei ole taito, joka kaikilla olisi. Et sen sijaan me etsitään tämmöisiä yksisarvisia, jotka ei tarvitse mitään, eivätkä uuvu missään tilanteissa ja ovat jotenkin niin kuin helppoja ja joustavia. Ja kuitenkin on niin kuin selvää, että työyhteisöthän on systeemejä. Ne koostuu ihmisistä, jotka toimivat yhdessä. Mikään yrityshän ei toimi niin, että siellä on jonkun yksilön varassa. Ja tavallaan tämä puoli ehkä tästä niin kuin työelämäkeskustelusta ylipäätään on niin kuin ollut vähän vähemmällä. Et itse tuossa huvikseni googlasin yksi päivä termejä itseohjautuvuus ja yhteisöohjautuvuus, niin arvaat kummasta tuli enemmän osumia. Varmaan siitä ensimmäisestä. Kyllä. Ja tavallaan tämä on varmaan semmoinen, että tämä puhe ikään kuin kiertyy helposti tämmöisiin niin kuin sankaritarinoihin. Oli myös minusta hyvä esimerkki, kun HS Visio lanseerattiin, niin siinä esiteltiin 35 alle 35-vuotiaista huippuhenkilöä, ei esimerkiksi huipputiimiä. Ja aika harvoin. Aika harvoin on. Tiimejä nostetaan, yhteisöjä. Juuri niin. Et jotenkin niin kuin, kuitenkin kaikissa organisaatioissa se niin kuin arvo syntyy siitä, että pystytään toimimaan yhdessä ja se ihmisten osaaminen on niin kuin enemmän kuin 1+1 olisi 2, vaan se on 3 tai jopa 10. Että tavallaan ne organisaatiot, jotka pystyy luomaan sellaisen työkulttuurin, jossa ihmiset haluaa
nimenomaan kytkeytyä toisiinsa, pyytää toisiltaan apua, tehdä tiimeissä ja ylipäätänsä myöntää, että he tarvitsevat apua johonkin, niin ne pystyy kasvamaan ja oppimaan. Ja tämä on varmaan semmoinen, ehkä itse miellän sen niin, että se liittyy myös tähän meidän niin kuin individualistiseen kulttuuriin, johon niin kuin ylipäätään jotenkin kytkeytyy tämmöinen Suokuokka ja Jussi-tyyppinen lähestymistapa, että yksin kuokin ja yksin tein. Ja se on nyt jotenkin hienoa, että sen teki yksin. Mitä se on tietenkin tosi moniulotteinen asia, mutta jos ajatellaan, että haluttaisiin kuitenkin tehdä tästä työelämästä inhimillisempää, johtamisesta inhimillisempää, niin mikä sun mielestä, siihen ei ole tietenkään yhtä asiaa, mutta mikä sun mielestä olisi olennainen niin kuin suomalaisessa työelämässä? Mikä pitäisi muuttua? No, mä ehkä nostaisin 2. Niin kuin sanoit, että ei ole yksinkertainen ja vaikea tietysti tiivistää nyt niin kuin 1-2 asiaa, mutta on siellä muutama semmoinen niin kuin keskeinen asia. Yksi liittyy tähän niin kuin yhdessä sopimisen ajatukseen, joka yhdistää mun mielestä itseohjautuvuuden ja yhteisöohjautuvuuden. Että sen sijaan, että meillä on niin kuin jotenkin niin kuin johtajat ja työntekijät ja toiset kertoo sääntöjä ja toiset toteuttaa sitten niitä, niin me olemme niin kuin yhteisö, jossa yhdessä sovitaan, että meillä tehdään näin. Vähän niin kuin joku joukkue. Joukkueet aina tekee tällaisia. Kyllä. Meidän joukkueen säännöt tai meidän joukkueen sitä tai tätä, ne tehdään yhdessä. Ja sitten se yhteisö ikään kuin yhteisöllisesti vaalii, että se toimii. Ja on myös valmis muuttamaan, jos se ei toimi. Se on niin kuin yksi asia, tämmöisen niin kuin sopimisen kulttuuri jotenkin niin kuin ajatus. Ja sitten toinen liittyy ehkä tämmöiseen aikuinen aikuiselle suoruuteen. Et mun mielestä meidän niin kuin palautekulttuurissa Suomessa on myös aika paljon niin kuin tehtävää. Et meillä on paikkapaikoin ehkä sellaista niin kuin toisaalta maailmaa, jossa me ei ehkä niin kuin haastavia asioita ei ihan haluta sanoa niin kuin ne on jostakin syystä. Eli me niin kuin pelätään, pahoitetaan mieltä tai sitä tai tätä, mutta sitten tavallaan siinä niin kuin seurauksena, että me itse asiassa pahoitetaan enemmän mieliä, jos me ei sanota niitä ikäviäkin asioita. Et tavallaan semmoinen työyhteisössä kaikki suhtautuisi toisiinsa niin kuin aikuiset suhtautuvat aikuisiin, ei niin kuin aikuiset suhtautuvat vaikka lapsiin. Et pitää jotenkin suojata joltain asialta tai tätä ei nyt viiti ihan sanoa näin kuin tämä on, vaan nyt. Ja se ei tietenkään tarkoita sitä, että ollaan epäkohteliaita. Että asiat voi sanoa monella tavalla, mutta tavallaan se organisaatiot ei voi olla inhimillisempiä, jos ne ei ole rehellisiä. Tuosta ihan samaa mieltä ja siitä ajattelen myös niin, että se vaatii aika niin kuin sen psykologisesti turvallisen ympäristön, että uskaltaa olla rehellinen. Kyllä. Välillä niistä ikävistäkin asioista. Kyllä, ja luottamuksen ja ehkä sellaisen, niin kuin, me ollaan myös tosi sellaisia niin kuin ratkaisuhakuisia. Niin kuin yksi hyvin keskeinen inhimillisen työkulttuurin piirre on myös se, että ihmisten haluaa tulla kohdatuiksi ja nähdyiksi. He eivät halua tulla ratkaistuiksi. Ja meillä on niin kuin hyvin usein sellainen tendenssi, että jos ihminen tulee meidän luo jonkun haasteen ongelman kanssa tai pahoilla, miehilin tai kuormittuneena, niin me rynnätään siis ratkaisemaan sitä. Että sä voisit tehdä näin tai noin. Mä tein viimeksi näin, kun mulla oli noin. Eli taas ollaan siellä konkretiassa. Niin, ja ollaan niin kuin ratkomassa, ikään kuin se viestihän on sille yksilölle silloin se, että sä et saa olla väsynyt, etkä kuormittunut, etkä hankala, vaan nyt sä teet näin ja sitten olet taas erilainen. Sen sijaan, että me voitaisiin kohdata se henkilö ihan niin kuin se on. Onpa kurja kuulla, kerro lisää. Ihan vaan niin kuin hyväksyä, että se on niin kuin ok, että näin voi olla. Et jotenkin semmoinen myös, että jos meillä on koko ajan vaade, että siitä pitää päästä pois. Siitä, se on jotakin epämiellyttävää. Se on epämiellyttävää, nyt äkkiä pois, nyt ratkaistaan tämä. Niin se myös tavallaan on viesti sille, vaikka henkilölle, joka on, niin kuin, jolla on uupumusoireita tai muuta, niin se on niin kuin, tavallaan viesti, että näin ei saa kokea. Ja siitähän voi tulla sellainen tunne, että nyt mä teen jotain väärin. Että mulla pitäisi olla jotenkin koko ajan kauhean niin kuin iloinen olo. Ja tämä näkyy myös tietyllä tavalla tuossa niin kuin minun mielestä yrityskulttuuri niin kuin keskustelussa, että me aika paljon hypetetään, että lukee tuolta sosiaalisesta mediasta, että on niin kuin paljon juttuja siitä, kuinka työpaikalla on aivan mahtavaa ja ihan upeaa ja sitä ja tätä niin kuin juhlaa ja afteria ja vaikka mitä. Ja sittenhän voi tulla etenkin ehkä nuorille työntekijöille sellainen mielikuva, että työ on niin kuin koko ajan jotain sellaista niin kuin linnanmäkeä.
jos nyt joku tykkää siis Linnanmäestä. Jollekinhan se voi olla kauhista. Mutta sitten voi niinku tulla niinku yllätyksenä se, että sit onkin se niinku perusarki, jossa me on niinku hämmentynyt, epävarma, me en tiedä mitä multa odotetaan, osaankohan me tarpeeksi, kenelle me voimme mennä juttelemaan. Niin se on niinku tosi kaukana siitä, ehkä ja sitten tulee se ajatus, että ehkä minussa on jotain vikaa. Että kaikilla muilla tuolla näyttää olevan... Niinku, kaikki muut on Linnanmäellä. Kaikki muut on Linnanmäellä ja mulla on niinku jotenkin tämä nyt tosi... kauhean epärealistista. Kauhean, niin, että me on niinku sitä mieltä myös, että meidän pitäisi olisi niinku vastuullista antaa niinku työelämästä ja elämästä ylipäätään niinku jotenkin sellainen mielikuva, että siihen kuuluu ne kaikki ihmisyyden niin kuin vaiheet ja asiat. Ja jos me niin kuin sitä jotenkin peitellään, niin se ei millään tavalla niitä kuitenkaan vie pois. Kyllä. Sieltä ne maton alta tulee. Niin. Mutta jotenkin niin kuin tuntuu, että ehkä tämmöinen teema, näiden asioiden käsitteleminen pitäisi niin kuin erityisesti, kun nuoret ihmiset tulee työelämään, niin nostaa jo siinä perehtymisvaiheessa. Kyllä. Ja tämä on meillä ainakin, niin kuin, me ollaan tosi paljon panostettu tähän koko niin kuin perehtymisprosessiin ja niin kuin puhuin noista valmennuksista, mitä meillä on. Ja sitten meillä on lisäksi käytössä tämmöinen Auntien check-in-palvelu, jossa käydään ikään kuin keskustelu näiden henkilöiden kanssa, uusien työntekijöiden kanssa, niin kuin, tavallaan jokaisen kanssa, riippumatta siitä, onko heillä ikään kuin itsellä nyt semmoinen olo, että haluan nyt välttämättä käydä, jossa keskustellaan nimenomaan siitä, että no miltä tämä työkulttuuri on tuntunut, miltä se on tuntunut, niin kuin, oletko päässyt tähän niin kuin sisään, oletko löytänyt kavereita, miten työn tavoitteet, onko tämä sulle selvää, miltä sun rooli tuntuu. Jokainen uusi työntekijä miettii niitä, mutta etenkin nyt korona-aikana se on tietenkin niin kuin vielä ehkä isompi kysymys, koska se tavallaan kiinnittyminen voi olla haastavampaa. Tämän tyyppistä varmaan tarvittaisiin meillä kaikki organisaatioita. Tavallaan sieltä itsetuntemuksen kautta lähdetään ammentamaan sitä itsensä johtamista ja itseohjautuvuutta ja muuta. Kyllä. Meillä on ollut mielenkiintoinen keskustelu ja olisi varmasti tästä teemasta voinut keskustella aika paljon pidempääkin, mutta mitä sun, jos sä haluaisit tässä lopussa vielä summeerata jotenkin niin kuin kuulijoille, että mulle itselle jäi ainakin tosi vahvasti se ajatus siitä, että kaikki lähtee oikeasti siitä itsensä tuntemisesta ja tavallaan siitä, että niin kuin myöntämisestä, että kaikki ei ole aina pelkkää juhlaa ja näin, mutta onko sulla joku hyvä summeeraus tähän meidän kuuntelijoille vielä teemaan liittyen? Ehkä se summeeraus nyt olisi tässä kohtaa se, että jollain tavalla siellä työelämässä, tietysti elämässä ylipäätään, mutta nyt puhutaan työelämästä tässä kohtaa, että me oltaisiin niin kuin rehellisiä itsellemme ja muille niistä asioista, joita me nähdään ja koetaan. Että mitä niin kuin aidompaa ja rehellisempää se suhtautuminen itseen ja omiin tunteisiin, muiden tunteisiin, niihin tilanteisiin on, niin sitä helpompaa meidän on mennä niitä päin. Ja ehkä se olisi vielä sit se niin kuin toinen näkökulma, että mennään kohti niitä hankaliakin asioita. Ei yritetä jotenkin väistellä ja kierrellä ja kuorruttaa niitä, vaan niin kuin otetaan ne osaksi sitä hyvää elämää ja hyväksytään, että se on ihan ok. Ne sekä töissä että kotona. Niin, ne kuuluu hyvään elämään. Hyvä. Kiitos paljon, Outi. Oli tosi kiva saada sut vieraaksi tänään Mehiläisen Pisto-podcastiin. Kiitos.